en asu. Näyttääks tää siltä paikalta, tässä niinku kellitään ja jätetään? Tää on nyt niinku ollut joka päivästä ollut. En mä kyllä täällä joka päivä. Joo, mutta pidä huolta, että myöskään tee. Mä soitan poliisit seuraavalla. Tässä tulee tämmösiä tirpanoita koko ajan. No, mut mulla on kumminkin silmät päässä. No en mä keuli, jos tässä kävelee joku tien yli. Mitä sä teit tossa äsken? Häh? Niin mäkin näin ihan selvästi. Mitä sä teit tossa? No etupyörä nousi vähän kun paino kaasua. Ai joo, ihan vahingossa. Ei kun sit tää no... Sattuu olemaan tommonen kamera vielä tossa. Niin kaveri pisti kun mä ollaan lähes ajelulle. Mikäs sun rekisteri on? Soitan vaan. Toi on hyvä esimerkki lapsille toi kiroilu. Ja mulla on kamera päällä. Mm-hmm.